Taas herrat, siirrytäänpä vihjeitten pariin ja täytetään taas perinteinen vihjelappu tässä samalla, niin tutut säännöt ja Hakkikin varmaan arvaa mitä varten tässä on tällaiset pienet rinksit. Varmaan janoa. Ja ja pitämättä puhetta ensimmäinen kohde. Suosikki 5 Kaponen Poko. Annetaan Petsi aloittaa, kun Veinas jo. No Petsi aloittaa. Laitan mietintämyksen päähän, että osuu. Kiitos Jorma. Taitaa olla vissiin vähän tunnesiteitäkin tähän lähtöön. Joo, niin. kyllä mä uskon, että toi Kaponen Poko voittaa. Kuvappas jo lakkia vähän siitä. Testataan minkä makuinen vihreä limppari meillä on. Oliko jäykkää? Joo, kyllä oli ihan voitokkaan makusta. Eli Petsille kelpaa Kaponen Poko. Ja ilman kenkiä, kaikkia kenkiä on huomenna. Kuulitko Jake? Ilman kaikkia hieksia. Jaken piikki. Mitäs Miikka? Tykkään kovasti hevosesta ja oli Turussa varamana, mutta tällä kertaa on punaisen paikka. Se johtuu tasan siitä, koska täytyy sanoa, että kunnioitan näitä vastustajia kyllä aika paljon. Taisi olla Hakin viimeinen vierailu tähän ohjelmaan. Mähän sanoin, että ensimmäinen ja viimeinen kerta samassa. Kyllä kieltämättä Ristolta oli vakuuttava ränskeli tuohon aloitukseen, kun ei se ole sitä ennenkään huono ollut. Ja täytyy sanoa, että mitenkään edellistä valmentajaa väheksyen, niin kyllähän nyt olettikin, että sinne Vermoon se parannus on sekunti tolkulla. Ja niinhän se oli. Ja tietysti paikka on nöyrä, mutta Risto on Risto. Ja mä en unohtaisi pahasta paikasta. No, Jormahan on jo mulle vuosi opettanut, että Rato 11 huippupaikka. Niin Se on mailille vaan. no joo, mutta tännekin se on kohtuullinen kumminkin. Niin kun otetaan toi viimeinen tartti, niin olihan se siihenkin hyvä. Mutta ne 2 viimeistä pois ja muistellaan pojat Lahden esitystä. Joo, arvo tulee Viktori Ponsaista. Niin, ja missä se juoksi? Oli kyllä koko viikonlopun parhaita esityksiä. Ja niin kuin saimme lehdestä lukea, niin Mäki-Tulokkalla oli selkeä selitys noihin 2 vaisuun esitykseen, että ei löytynyt vikaa. Ja jos se palaa tasolleen, niin kyllä Kaponen Pokukin saa tehdä täyden päivätyön. Tätä mielenkiintoista se lisää. Kaikki on niin tätä lähtöä niin psyykannut, että 4 keulaa ja 5 sitten hakee, mutta on kyllä jännä nähdä, että kun luki valmentajan kommentteja tästä ykkösestä, niin siellä oli valtava Oli, mäkin optimismi. oli kauhea. En kyllä ihmettele sen jälkeen, jos Moilasen annetaan käsky, kun se sanoo, että keulasta hänen mielestäni ei häviä. Niin Joo. tuleeko tästä lähdöstä sitten mielenkiintoinen? Silloinhan taas se just Ristoa ja Satopek Fossia suosi. Mulla on tähän väliin sanonut vaan, että Palomäen Reinonkin on luvannut voittaa Elite Loppetin. Kyllä mä siihen uskon, kun vuoreen Reino ei ole ikinä puhunut paskaa. Joo, mutta eiköhän ne kaikki voittaa, että kyllä kaikki on lueteltu, mikä tällä voi voittaa. Niin kyllä mäkin, kun täällä on parempia varmoja, niin painetaan Kaponen Pokolle puolesta. Surullisia ihmisiä. Tämä Kaponen Pokoon palautti sen verran vielä, että niin semmoista on kuullut tosiaan, että se tuli Markkulle, se oli kaviossa vikaa, mistä syystä ilmeisesti ne laukat johtui. Nyt on mielenkiintoista tosiaan nähdä ilman kenkiä, että kuinka paljon se parantaa, voi olla kyllä valtavakin. Mitäs nyt kun psyykataan mitä tähän lähtöön laitetaan, niin ilmeisesti ainakin Kaponen Pokko, Satopekos, Ränske, eli miehet ei maininnut kumpikaan, ketä lähti varmistamaan. Tässä on sellainenkin hevonen juoksee pienellä kuskimiinuksella, mutta numero 6 Special Maestro painanut aivan järkyttäviä esityksiä Ruotsissa. Tosi viimeistä en nähnyt, mutta siinä oli vissiin vähän heikompi. Mennyt 13. Vahvistuu siitä, niin nyt on Niin on, mutta Santtu nyt on Santtu, että ne on aina märkänuotiolla, niin Santtu on vaikea saada lapulle mukaan. Sehän on hyvä kuski. Mutta mennyt 13 kuitenkin tasaisesti tänä vuonna Ruotsissa, että onko mitään saumaa lapulle? Kai se on niitä, jotka yllätyksiä hakee tai revityksiä, niin kai se niiden merkki on. No laitetaanko me?
No mehän ei ole ikinä pientä rahaa haettu. Niin, no laitetaan ehdottomasti. Jos Ja tuli noin vahvat perusteet, niin Henkilökohtaisesti siellä olen sitä kasassa mieltä, hyvä että raha. nämä Ruotsin ajat niin ei ole ikinä vertailukelpoisia näitä Ei Suomeen, koska No, mutta mä väitän kyllä vastaan, jos ne juostaa Uumajas värisokkeris. joo, Niin, totta kai ja sinne- nyt ollaan Vermos, niin varmasti Vermos mennään sekunti kovempaa kuin siellä. Mutta Peetu, meidän sääasiantuntija, minkälaista keliä on luvattu Vermo? Sullahan on varmaan faktat tästä niin No. tiedossa. Sataa vettä kaatamalla ihan varma. Pöörin Juhalta heräsin, niin se kertoo. Siihen on nyt 5 merkkiä, mennään niillä. Seuraava lähtösuosikki. Itse oikeutetusti numero 9, Victory Bonsai. Hyvä esitys viimeksi. antaa Akin aloittaa. Joo, vaikea on mennä moittiin hevosta. En kyllä muista, että olisi tehnyt ikinä niin huonoa juoksua täällä. Tappioita tulee, mutta rankkoja juoksuja tietysti hyville hävinnyt. Täytyy sanoa, että lähtöpaikkaan, en tiedä, olisiko se kakkoset ollut parempi, mutta se on ihan parhaita mahdollisia. Ja tätä lähtölistaa katsoo, ja se eturivissä on, niin jotenkin haiskahtaisi kyllä, että henkilökohtaisesti pidän Victory Bonsaita kierroksen parhaana varmana. Jos jostain kumman syystä ei jollekin maistu se varmana, niin ensimmäinen varmistusmerkki itsellä olisi Moonlight Law. Oli Stoneline linjan jälkeen Forssassa hyvä toinen ja viimeksi Turussa ei sen enempää juoksu hanskaa voi mennä, kun se meni, että kolmannelle pakitti viimeiseksi. Lopetti sieltä viimeiset, oliko 409, että lensi kuin lintu sieltä. Että tietysti toi vitosrata on aina, että minkälaisen paikan se saa, mutta jos nää lähtee ihan nurkuun auki, niin sitäkin voi jonkun paikan saada. Mutta kyllä mä silti on vahvasti Victory Bonsai miehi. Allekirjoitan väittämäsi Victory Bonsai. Käy varmasti kyllä mullekin. Tietysti mä suolaan ton Fire Cityn, kun nyt se on mainittu, niin se ei voi voittaa. Jos sitä ei mainittaisi, niin se voittaisi sitten. Saako tää EP keulat tässä? Jaa, Five Farm lähtee kyllä kovaa. Ja pitää muistaa, että autolähdössä nelonen on aina huomattavasti parempi paikka kiihdyttää. Laitetaanko se Poorikin voi sekoittaa vähän? Meinasin just sanoa, että jos mä lähtisin veikkaamaan, niin Pori ottaa Antti Teivaisen käskyttämän keulan. Tosi se ei kyllä vaikuta siihen, että se ei kyllä sit näe maalin sen jälkeen. Voiko se Five Oulu- Farmin ulkopuolta ottaa? En muista lähtöä, että mitä oli vastas, mutta Oulus 8 Pori, että se täräyttää aivan järkyttävästi. On, sit, kun se- kyllä. Ja siinäkin oli kovia avaajia, mutta se, että jos se nyt lataa kaikki tähän lähtöön, niin eihän se tässä ei taistella rahoista. Loppusuoraan pitkä siis. Joo, mutta kyllä mäkin otan vihreätä Victory Bonsai. En muuta huomannut. No tässä edestä. Sen verran, kun te juotte siellä välissä, että tästä boardista kannattaa aina muistaa, että tämä elää sitten tuosta etukengit ajosta. Että joka nyt kuvittelisiko tänne on ilmoittu, että ilman ajetaan, mutta jos jostain olisi kengät, niin se ei lähdekään mihinkään ja se ei saa kyllä mitään. Mutta eli Victory Bonsai tuli varmaksi. Mut muuten tää on troikka kohde, niin ajatellaan nyt vaikka, että karkaisi ja voittaisi tää lähde pystyyn, niin aika mielenkiintoinen lähtö sinänsä muutenkin. 1, 3, 4, 6. Ehkä Santtukin Landers Power kanssa Se on yrittää vähän matkaa, avataan tosi kovaa. Niin mitkä tässä sitten on ne troikkaavasta, mitä kuuluu pelata? Big Headache saa varmasti vähän selkää ja Minkä mä äsken sanoin, niin mä kierrättäisin Victory Bonsaikaan Moonlight Law. niin, no Se on niin hirmu kunnossa. Eihän peliteknisesti tässä kannata kierrättää, kun lyödään varma voittaa ja varma toinen. Ne luultavasti niin, että 3. kohde. Kunkku suosikkina, niin Jokivaare Kunkku. Santtu Raitaa puikoissa. Miten maistuu? Ei se mielipide vieläkään muuttunut ole, että kyllä Suivikas haastaa ainakin. Ja Tsöpä olisi haastanut, jos Tsöpä olisi jo, mutta kun on niin huonolla paikalla, että on niin hitaat avaajat tuossa niinku edessä. Niin, Ei hitaampia enää saa. niin ei mitä se, veikkaat, kumman takaa lähtee? se jää niin helkkarin kauas tuossa, että kyllä tää niinku on 6-8, niin no, mutta kun Piristä voittaa ja mä en tiedä.
ollaan nyt suivikkaan miehiä sitten. Teillä kahdessa on tukossa. Kyllä mä annan vihreätä, kyllä ei tää kukku oikein mun mielestä häviä millään. Se on mä ajattelin vähän niinku, kun se on samanlainen kuin noita voittotartioita nyt, niin onhan se ollut vaan kerta kaikkiaan paras. Mä en kuskin takia anna punaista Jokivarren kunkulle, vaan sen takia, että jos Terhossa on miestä tehdä tästä ravilähtö, niin se antaa kyllä tosi kova haaste. Eli jos se menee painaan tätä. Koska, no, ruma sanon näin, kun on ravikuningas ja maailman ennätykset ja Suomen ennätykset, mutta jos se Jokivarren kunkku oikein miettii syvällisesti, niin Turkuunkin, niin kaikki nyt spekuloivat, mä kyllä uskon sen, että se oli helpommalla, mutta koska Jokivarren kunkku on tehnyt rutkasti töitä. Muistakaa nyt kuninkuusraudakin, mistä se tuli? Keulasta, kontio meni, vauhti pois, loppu kova. Kukaan ei vaatinut mitään. Lahdessa Simi sisärataa, joka meitä jo lopussa ohitti. Maailmanennätyksessä, okei se laukkasi siinä Mikkelissä, mutta paitsi sujuvasti pari on sitten kirjat voittaa. Ja nyt joutui Turkuun, oli 200 matkana, ajettiin toista rataa ja mentiin tappotahtia, niin ei ollut kirjaa. Eli mä perustan siihen, että kun tämä Maratti lähtee 0-0, nyt Pekkahan totta kai antaa keulat pois, mutta ei Pekasta ikinä varoitusena sanoa, mutta kuvittelisin, että se kumminkin venyttää sen avauksen siihen 20, 2-1. Jos sen jälkeen Terho hyökkää heti kimppuun ja pitää vauhdin siinä tasaisen reippana, niin mä oon nähnyt senkin. Ei tarvitse mennä kirppua jo loppusuoralle, niin tuli syvä nuuhkas Jokivarren kunkulla. Vaikka tietysti kunto on siitä varmasti parempi, mutta kyllä tämä on jo 2 hevosen kauppa. Mutta Suivikas, se oli talvella jäinen, sillä oli ongelmia. Mun mielestä nyt se ei ollut kunkkareiden aika ihan niin hyväksi pystyy, vaikka se hyvä oli. Niin viimeksi oli sitä Suivikasta, mitä on parhaillaan. Se hävisi vaan jäiselle. Käytännössä se oli, pitikö se lähteä, sillä tavalla olisi mennyt voittaa, mutta se vaan hävisi niin valtavalle hevoselle. Että jos Suivikas on samanlainen, niin tämä kunkku saa tehdä täyden päivätyö, että on ensimmäinen maalissa. Varsinkin jos Vermussa on se kurakeli, niin onko kunkun keli? Meinasin just tulla tuohon asiaan, että jos tulee koko päivä kaatamalla.